Siinä Kaisa vähän unen pöpperissä. Ollaan lähdössä hotelli aamiaiselle. Tänään on tiedossa surffausta Kaisalle ja mulle lagaamista rannalla jalkakipeänä. Ootteko koskaan nähnyt mitään näin siistiä? Leipä laitetaan tänne. Sitten se tulee sinne. Ja se tulee sieltä. Täydellistä. Sinne se vekkuli vilistää. Sen sijaan tänään lähettäisiin paeltamaan tonne etsimään aamupalapaikkaa ja me todettiin, että ehkä me päästään helpommalla, kun me tällä kertaa otetaan ihan hotelliaamiainen ja vältetään matalalta verensokerilta ja tuskalta. Ei oo hienoja, mutta ite tehty. Just kun päästiin sanomasta, että tää on tosi kohdillaan tää aamupala, niin kahvissa on muurahaisia. Joo, me tilattiin tällaisella paikallisella vähän niinku Uberillä kuin Grab. Tästä nähdään, meidän kuski on tuolta ajamassa hiljalleen tänne päin. Hello! Hello! Good morning! Morning. How are you doing? Good, how are you? Very well, thank you, very well. Where are you from, sir? Finland. Ah, cool. Are we going to the laundry? Yeah, we're gonna go. Okay. Yeah, because our Funny. Yeah, our hotel has so expensive laundry. Yeah, I got it. Bye! Bye. Hey, we would like to bring some laundry. Yeah? Yeah, you charge by the kilo. Yeah. Okay, how much is it per 1 kilo, 5,000. Joo, eli maksaisi 70 000 rupiaa. Smoothisti hullu hyvä palvelu jälleen kerran, erittäin mukavaa. Nyt voidaan mennä surffaamaan hyvillä mielin. 5 voidaan hakea ja kello on nyt 8, eli aika nopea palvelu mun mielestä. En valita. Jep. No niin, sinne Kaisa menee surffaamaan. Ihan ei oo aikaa vielä varattu, mutta nyt on aika low season, niin pitäis kyllä löytyä. Jännittääkö? Pieni muutos suunnitelmiin tosiaan. Lennettiin tässä vähän koneella ja sitten kokeiltiin käteellä laskeutumista, niin sormi tosiaan ei tykännyt siitä. Nyt me mennään apteekkiin ostamaan disifiointiainetta ja laastareita ehkä. Tosiaan kävi myös sellainen pikku keissi, että nehän ei koskaan tullut paikalle. Me luovutettiin tuolla kävellä, koska me ei oikeesti vaan löydetty. Siis vaikka kartassa lukee, että jossakin pitäisi olla apteekki, niin siellä ei niinku vaan oo. Niin me luovutettiin ja tultiin Grabilla sellaiseen ostoskeskukseen, joka on ihan sikahienon näköinen. Täällä on kahvia ja kaikkea. Klassista Kaisaa ja Tommia. Me ollaan tultu paikkaan niin ajoissa, että kaikki on kiinni. Koska mulla on hyttyspsykoosi, koska mä pelottaa, että mulle tulee kuume. Niin me ollaan nyt käyty ostamassa tämmöstä hyttyskarkotetta. Mutta tää on siis laitettu, tässä on niinku ihmiskarkote tässä päällä. Nimittäin tässä on siis niin terävä toi, että siis en mä saa sitä irti. No niin, Kaisa lähdössä surfitunnille. Jännittää ihan sikana, mitä ihmettä. Oliko mä Kattokaa noita peivejä ja mä niinku, ei.
I'm gonna die. No, kaikki järjesti. Joo, Kaisalla vähän palo naama. Saatiin vittu hyvää kamaa siitä droneella. Kun aamupala. Joo, oikeastaan siitä lähin. Kaisa nukahti tohon surffauksen jälkeen. Tuntui kuulemma siltä, kun kylmiltään juoksis puolimaratonin. Vai mitä punapää? Älä naura mun naamalle. Siellä vähän ottanut hittiä auringosta. Oh, let me sleep. No niin, nyt herättiin päikkäreiltä heti perään 5 tunnin jälkeen. Joo, siinä aamupunotus on pahentunut. Mutta nyt mennään syömään. Me ollaan löydetty paikka. Katsotaan, jos se on auki. Täällä ei ihan aukioloajat ei pidä paikkansa niin kuin aina, mutta mennään katsomaan. Miltä tuntuu olla miljonääri, rakkaani? Siis arkisen. Ja eli tosiaan täällä niin kuin 15 000 on 1 euro. Eli miljoona on mitä? Alle 100 reilusti. Joo, kyllä. Joo, mutta okei. Tällaista. Mä oon miljonääri. Siis Bing Bang. Ihan uskomatonta ollutta. Tätä on niinku joka paikassa, mitä voi olla. Tätä on niinku... Uskomaton. Maailman paras kevätkääry. Jep. Me tilattiin kevätkääryleitä ja sitten tommonen malesialainen karri. Me ei ole vielä keksitty mikä toi tossa vieressä on, mutta siis näyttää ihan sika hyvältä. Ruoka oli uskomatonta. Annettiin ihan TripAdvisorissa 5 tähteä, oli niin mukavaa porukkaa ja munikin. Ihan sika hyvää ruokaa. Mennään sitten Grabilla kotiin.